tiukka kaarassa. Me ensimmäinen mutka ja katsotaan nyt sitten nouseeko siinä keltainen lippu vai meneekö kaikki kunnialla läpi. Fiat Uno Turbo Trophy on uusi kilpa-autoluokka Suomen radoilla. Se on kaivattu piristysruiske hiljalleen elpyvälle rataurheilulle, mutta ennen kaikkea se on suunniteltu kasvattamaan kokonainen uusi ajajapolvi suomalaisia rata-autoilijoita. Fiat Uno ratakilpa-auto syntyi oivalluksesta, kuinka helppoa ja halpaa olisi rakentaa täysverinen kilpa-auto käyttämällä lähtökohtana tavallista Fiat Uno Turboa. Idean toteuttajaksi kutsuttiin Max Johansson, maineikas Formula V-kilpa-autojen suunnittelija, jonka V-Max on voittanut ensimmäisenä suomalaisena kilpa-autona Euroopan mestaruuden. Jopa Keke Roosberg ajoi Max Johanssonin tallissa matkallaan maailmanmestaruuteen. Fiat Uno Turbo Trophy-luokka on kilpa-autoluokka, joka perustuu paitsi tähän autoon, niin FISAn ryhmän N ja ryhmän A teknisiin määräyksiin. Olemme pyrkineet kilpa-autoon, joka alhaisesta hinnasta huolimatta olisi mahdollisimman täysverinen ja turvallinen kilpailijoille. Alhaiseen hintaan ollaan päästy soveltamalla ryhmän N-sääntöjä moottorin ja voimansiirtolaitteiden suhteen, jotka yleensä ovat kilpa-auton kalleimmat osat. Täysverisiin ajo-ominaisuuksiin olemme päässeet soveltamalla ryhmän A-sääntöjä alustan rakenteissa ja käyttämällä racing-renkaita. Ja lopulta turvallisuudesta pitää erinomaisen monimutkainen turvakehikko huolen, 6 pisteen turvavyöt ja halonisammutinlaite. Fiat Uno Turbo Trophy perustuu lakiin verovapaista rata-autoista. Auto on hinnaltaan huokea. Kilpa-auto rakennetaan riisumalla ensin tavallinen siviili Uno kaikesta tarpeettomasta painosta. Rata Uno varustetaan tukevalla alumiinisella turvakehikolla, kilpakäyttöön suunnitellulla vahvistetulla kuppi-istuimella, kilpavöillä ja sammuttimella. Auton alusta rakennetaan täysverisen kilpa-auton alustaksi. Kaikki normaalin siviiliauton mukavuutta lisäävät ja melutasoa alentavat vaimennetut helat ja kiinnikkeet vaihdetaan erikoisosiin. Autoon asennetaan kilpajouset ja erikoisistunvaimentimet. Valmis alusta toimiikin kuin oikean kilpa-auton alusta ja myös pyörien kulmia voidaan säätää kuljettajan toivomusten ja muuttuvien olosuhteiden mukaan. Oikeat racing-renkaat viimeistelevät kilpa-auton ominaisuudet. Fiat Uno kilpa-auto painaa vain 760 kiloa. Moottorin viritysastetta on varovasti kohotettu siten, ettei virittäminen huononna kestävyyttä. Ohjenuorana on ollut säilyttää vakiomoottorin kestävyys jopa rasittavissa kilpailuolosuhteissa. Moottorin teho on noin 135 hevosvoimaa.
Teho-painosuhde lähenee 5,5 kiloa hevosvoimaa kohti, jolla saadaan kiihtyvyydeksi noin 6 sekuntia 0–100 kilometriin tunnissa ja noin 190 kilometrin huippunopeus. Fiat Uno Turbo kilpa-auto tuntuu oikealta kilpa-autolta ja myös käyttäytyy oikean kilpa-auton tavoin. Radalla auto on rakenteeltaan ja ominaisuuksiltaan turvallinen ja jopa helppo ajaa. Autojen tasaväkisyys takaa jännittäviä kilpailuja ja uudelle kuljettajalle tärkeätä ratakokemusta. Fiat Uno on myös oikean kokoinen kilpa-autoksi. Ohituspaikka saattaa avautua yllättävässä kohdassa rataa. Tällä autolla uuden kuljettajan pelisilmä ja kilpailussa tarvittava kovuus kehittyvät nopeasti. Fiat Uno Turbo Trophyssa jaetaan voittajille selvää rahaa. Ideana on kannustaa sarjassa menestyviä ja siten tasoittaa lahjakkaiden nuorten kuljettajien tietä usein hyvinkin kalliissa ja vaativassa urheilulajissa. Merkkiluokat ovat uusia tulokkaita autourheilussa. Tarkoituksena on asettaa kuljettajien kyvyt puntariin tasavertaisella kalustolla. Tässä on hyvä resepti nuorille tuleville kilpa-autoilijoille. Tervetuloa mukaan.
Fiat Uno Turbo Trophy on halpa rata-autoluokka, joka erityisen hyvin soveltuu väliportaaksi mikroautojen ja oikeiden kalliiden kilpa-autojen väliin. Mutta jo Fiat Uno Turbo Trophyn ensimmäinen kilpailukausi todisti, että rataurheiluun on myös tullut uusi hieno yleisöluokka. Täytyy sanoa, että Reif Fagerhult panee nyt sitten oikein menoksi. On kasvattanut tommosen mukavan johdon ja siellä ollaan taas rintarinnan. Aivan sitten niin tiukkaa kisakuva ollaan ja voi Hiltunen on kolmantena. Ja Jannina toisena, Hiltunen kolmantena ja Seppäinen on neljäntenä. Jos haaveilet kilpa-autoilusta harrastuksena tai tulevaisuudessa jopa ammattina, Fiat Uno Turbo Trophy on edullisin ja turvallisin tapa kokeilla omia taitojaan oikean kilpa-auton ratissa. Ja katsotaanpa sitten, kuka siellä on viidentenä.